Se on tämmönen näin. Tän voi myös ottaa ja heittää takaisin paikalle. Ja kun otetaan taskusta vähän taikajauhetta ja ripottella, niin katsokaa tarkkaan, tästä lähtee ja... Niin solmu hyppää. Mutta se ei ollut se temppu, mitä mä tulin Salossa näyttämään, vaan trikki piilee siinä, että solmua voidaan vetää vielä eteenpäin. Ja sit kun mä kunnolla puristan ja hankaan, niin katsokaa tarkkaan, tästä lähtee näin. Niin solmu pikkuhiljaa sulaa tähän naruun kiinni. Ja se on ihan yhtä näistä pöskyä. Jos vaan sopii, ota koppi. Siitä voit kokeilla sinne kissaa, koiraa, salalukkuus, smörjä tai mitä muutakaan mennöä välissä. Ei oo, ei. Kyllä, hyvä. Voit heittää sen tänne mulle, kun mä laskin kolme. Kiitos. Sulla on hyvä ajatus mulle. Voit puristaa ja käännätkö vielä käden ympäri ja vedätkö hihaa ylöspäin, ettei kukaan nyt saa huijat mitenkään. Sen jälkeen voit ottaa meidän taskusta taikajauhetta. Hyppyseminen riittää näin. Ja ripottelet kännen selkännykselle taikajauhetta ja tämä ei ole enää mikään vitsitemppu, mutta tuon äskeisen piti olla vähän niin kuin joke. Mutta kuten Veijo huomasit, niin puolet nauroja puolet et. No, mutta mieti mikä yhteensattuma. Täällä ollaan viikonloppuna keskustassa nyrkikajossa, mutta kokeillaan toisinpäin. Tämä voi olla vaikeampi juttu, koska pidät niin tiukkaa kiinni, että on ristiset ihan valkoisena, mutta kokeillaan näin päin. Ja näin. Äsken muuten unohdettiin puhata, pitäisi puhata sillä. Pistä huulekin mun näin. Kevyesti, ikään kuin pussaisit näin, niin kuin näin. Kielipusulla. Niin, sieltä vaan. Noinko tää kielipusulla teet? Näin. Ja nyt Veijo, ennen kuin käsi kostuu ihan täysin, niin tehdään vaan näin. Molemmat voltsit saatiin Veijon hänkin. Odottaa vaan Tiinan päästäkin sanotaan taikasanat ja niin sitten se vaan näyttää siltä, että se menee kaulan läpi, vaikkei se oikeasti edes me. Mutta älkää laittako näin, kun jotkut laittaa näin. Jotkut laittaa solmun päätyä ja solmun kun laittaa, niin menee ääni vähän käheeksi. Mutta tästä kun niillä sitten vaan näet, otatte vaan liinan päästä kiinni ja niin saatte solmun tuohon keskustelun.